Haluan tänään onnitella Karita Hakomäkeä Ruotsista, jolle lähtee tämä arvontapalkinto 130 euron sehosetotin. Hänkin osti Foodinin tuotteita Kioppuman kautta. Joten tee niin sinäkin, meillä on yli 1000 tuotetta valikoimassa. Vaikka kaikkea löydä vielä kotisivulta, niin valitse ulkoinen analyysi ja meidän ammattilaiset ohjaa sitten eteenpäin. Tässä kuussa meillä on aivan loistava tilaajalahja, mikä on Jukka Sipsejä. Joten muista kirjautua meidän sosiaaliseen mediaan ja uutiskirjeeseen ja jaahan tämä tieto myös muille. Nähdään pian, moi!